Tässä videossa muokkaamme aiemmin tehtyä sliderin kuvakokoa. Aloitamme menemällä admin-alueelle ja valitsemme kohdan sivut. Sitten muokkaamme etusivua ja menemme kohtaan sliderin kuvakoko. Olemme aiemmin valinneet kohdan täytä, mutta tämä ei ole sopiva kuvakoko meidän tilanteessamme. Tällöin voimme muokata kuvakokoa valitsemalla muita vaihtoehtoja, joihin kuuluu muun muassa venyttämällä kuvat sliderin kokoiseksi, täyttämällä ne vaakasuunnassa tai pystysuunnassa, mutta tällöin meidän tilanteessamme parhaiten sopiva on sovittaa kuvat sliderin kokoon suhteutettuna ja päivittää sivu. Tällöin näemme, kuinka kuvakoko muokkaantuu sliderin kokoiseksi ja kuvat näyttävät hyvälle.